koska ränni. Eihän tää mene mihinkään, jää pohjista. No. Uskallakko vetää täysiä tonne eka? Katsotaan. Saakohan mä kakkosen jo siihen? Vai mennäänkö ykkösellä kurkkaan? Niin juu, otetaan vähän pois ja sitten. Niin. Ai, kuule, 10. Taas mennään. No, 4, 3, 2, 1 ja mennään. Kato! Kyllähän se lähtee. Lauta, kyllähän tää meni. Kyllähän se lähtee. Kato, kakkonen ja täysiä. Juu, mene. Täysiä meni. Uiskalsi. Kyllä mä oikeeta mennään, kun vähän kirrailee. Sinne. Ja vasenta menee. Aukee. Ja oikee vähän tiukemmalle kääntää ton. Mitäs se eskortti? Kirraa. Oi. Eihän täällä tarvii jarruttaa mitään. Anna mennä vaan. Yleisö on. Ja vasenta lähtee ja vähän kirraa. Ja vähän. Oi. On muuten kaasu pohjassa. Oikee ylös, 90. Ja vasenta menee ja kirraa vähän tässä näin. Kirraa vähän. Anna mennä, hyvä. Tää on oikeesti ihan hauska. Oikee tiukempi vähän, joo. Kun on urassa pysyy, niin täällä voi melkein täysin ajaa noin mun. 90 vasen. Oi, kato, sladi! Oikee tiukka oikee. Ei oo. Oli se. No huomio, vasen este ja sitten yllättävä oikee. Vasen este tästä ja yllättävä oikee. Vittu se mitään yllä. No ei se varmaan sua, mutta joltain se saattais Yllä! Oho! Uo! Ja vasen 4 5. Vittu on jo 3. Oi, kato! Yli jo sinne, 4 5. Oikeeta perää. Kakkosta, hyvä. Vittu, kato! Ja vasemmalle lähtee ja vähän kirraa, pikkasen. Oi, ja sinne oikein. Ja 3 on vasemmalla puolella. Ja nypyltä vasemmalle, vähän veke. Oi. Vittu kun menee hyvin. Oi, sinne täysiä vaan. Siellä on joku 4 5. Joo, vasemmalle 4 5. Uskallako pistää 4? En uskalla. Varmaan joudut vähän kakkoselle, kuule pudottaa tähän. Pidä uralla vaan. Juu, menee. Kato. Oi, oikein jatkaa ja vasen heti perään. Vähän tiukempi. Onko pahempi kuin yleisö? Ei. Sinne vaan. Ja tuolta ja 90 vasen. Vittu kun ei kädet perkele ryy. Ja oikein ja väkee oikealle. Vinkkaa oikealle. Vittu se mikä. Ja takapiikki, vasen este. Ja takapiikki oikein. Takapiikki oikein. Mene! No niin, ja sitten vähän isompaa tietä. Aika hyvin tuu. Ja jatkaa nypyn jälkeen vasemmalle. Anna mennä täysiä vaan. Hyvä. Ja oikein, nyppy oikein. Onko paha? Sinne vaan pudottaa. Ja vasemmalle tuolta nypyltä. Tässä kerkee niinku kelaa vielä 100 kertaa, mihin se... Joo. Vittu kun olisi Ja täysin. sieltä vasemmalle jatkaa. Anna mennä vaan täysin. Vittu kun ei Ja toi nypyltä oikealle ja aika... Jatkaa se. Juu, pitkä oikein, vähän 90 makunen. Näin se tulee. Ja vasenta perään, täysiä vaan. Anna mennä, pidä kaasu pohjassa. No kun vittu on ollut joku... Jopa saa 4 laittaa. Ei uskalla. Kato, aika hieno. Ja toi 90 vasen. Kato nyt näette. Rajoittaja. Kato nyt se sataksella yhdessä. Voitettiin me ainakin ne. Joo. Mihin sitten? No oikeeta vaan, anna mennä. Mennäänkö täysin? Mennään täysin. Nyt on vähän Vähän... Anna mennä vaan. 4 5 vasen. Ylös. Anna mennä 3 vaan sinne. Anna kaasu pohjassa vaan. Ai jaa, se oli tommonen. Niin. Ei vittu. Mihin? Anna mennä kaasu pohjassa. Meneekö? Mene. Meneekö näin? Ja 90 vasen ja pienelle tielle. Tästä heti. Pidä uralla. Vittu kun lähti.
Mitä ne rikuja noin? Oikeelle silleen. Taas ollaan pienellä tiellä. Oh, hyppäs son! Vasen vähän tiukempi. No hauska. Ai saatana kun nauret. No vasen vähän tiukempi. Nyt pitää taas pitää siinä urassa se sitten. Joo. Veti ajas kakkosella vaan kolmosella. Joo, aukee. No oikein 4-5. Ja vasenta jatkaa sinne vaan. Alamäki vedä täysin nykylle vaan. Ja ota Oliko vähän täällä- tuon oliko puolta. täällä joku? Joo, en minä tiedä. Anna oikealle vaan tiukkaa. Vähän kirraa. Joo. No 90 vasen. Oi, vasemmalle. Hyvä. Pistä kaikki tuulilla. 90 vasen. Ota tää tarkka paikka. Hyvä. Ei toi alusta oikein toiminut just siinä kun hypys. Ja oikein 90. Ja talon piha. Ja takapiikki vasen tulee tuolta. Vittu täällä ei... Oikein este, tiukkaa. Ja sitten takapiikki vasen, tästä. Vittu tähän jää kiinni. Ja oikealle jatkaa. Ja 4-5 oikein. Täällä on aika lämmin, ota sitä lämpöä pois. Vittu. Joo. Oikein 4-5. Oliks Koleman? Ei. Ei oo. Onko hyvä nyt? Joo. Mitäs täällä on? Anna mennä ja jatkaa tonne nypyn jälkeen vasemmalle. Oi. Selvitty. Jotain 6.33. Taas voitettiin mikroa. Ei me oltu lähellekään viimeisen.